Sara Siltala, Sara Tiikko, Piitto, Lohjelma, ja Sipoon Rasmus Martin tästä finaaliin, samoin Porttikin Miesäpohjan.
Ja Laiden Ahkeran Senja Bruus on Suomesta ylivoimainen. Siltala, Sandra, Piippo, Pino, Petra, Heikki, Viste, Siltala, Rope, Piippo, Pino, ja hyvin tasaisena rintamana tullaan. Ja leikka. Valmis. Seurassa paras tilastoaika on Olja Ehtosella Karvo Orhoista 63.74. Ja juuri kun Ehtosen ajan kerroin, niin että ne nouseekin kärkipaikalla. Ja 400 tässä kohtaa alkaa hapottamaan. Nyt tarvitaan kannustusta. Olivia Ehtonen johtaa. Ettänen, kakkosena Ella-Maria Multala, kolmantena Petra Nella Poranen tässä järjestössä. Irina Mettälällä, Noomi Malmgrenillä tuolla keskiradalla parhaat tilastoajat. Ja vahvasti aloittavat he, samoin Laura Einamo, Helsingfors IFK. Ja Elina Mettälä on tässä tulossa alueen mestaruuteen. Mettälä, Malmgren, Espoo IF ja kolmantena Laura Einon. Valmiin.
suoralle tultaessa. Iira Kruuti. Jaana Koskelainen. Viimeinen satanen alkaa näyttää siltä, että pyydetään yleisöä kannustamaan. Hapo pisti aika kovasti jalkoihin. Kannustetaan kaikki naiset maaliin. Ja Ilka Heikkonen tulee kakkosena. Isabel Nieminen ja Aara Koskelainen. Miska Koponen Viipurin urheilijoista on tällä hetkellä koimassa vauhdissa tässä 400 metrillä. Koponen, Anton Mustonen kärkiparina loppusuoralle, kolmantena Lassi Lehtimäki. Ja Miska Koponen on tämän erän nopein, Mustonen kakkonen, Lehtimäki kolmas. Tässä Markus Sorenussa on 53.60. Ja Suomen värit näyttää tuolla kärjessä tuolla tänä suoralla. Markus Sorenus. Ja nyt nousee vahvasti myös Keivo Mälkiä Lainan ahkeran asussa. Ja loppusuoralla kannustusta kaivataan. Markus Sorenus kärjessä. Keino Märkiä kakkosena. Serenius Mälkiä ja Christian Pirnes. Kolme kärki. Ja pelihenki aloittaa vahvasti. Onnit Simolainen kanssa rinta rinnan. Ja jatkaa siinä rinta rinnan pelihenki kärjessä. Simolainen kakkosen. Ja viitaistelee myös Sampo Väyrynen. Tapioiden paidassa. Kenelin vie tämän erään. Ja kakkosia, sitten tulee hyvin tiukka taistelu. Simo Laine, Sampo Väyrynen, Emil Porro. Wow.
Ja tulokas on siellä kärjessä. Sampo Väyrynen pistää tiukasti kampoihin. Samoin siellä on Tapioiden toinen juoksija Johannes Vatala. Ja nyt nousee VU-värit ja melko tasainen 400 metrin aita juoksu. Sampo Väyrysen johdolla tullaan. Väyrynen nyt nousee tulokas ja kiin. Väyrynen kiin tulokas. 56.01 epävirallinen aika. Tasan Väyryselle. Ja sillä mennään Suomen tilastossa siellä kaksi. Kiin 56.45 neljänneksi. Tulokas 56.56. Ja hänkin parantaa tuota 56.86. Ja nyt tilasto viisi. Joo, pieni tarkennus tietysti, että 17-vuotiaissahan SM-kisat on sitten vielä 16-vuotiaillekin ja Väyrynen meni 16-vuotiaissa kirkkaasti kärkiin. Roosa Salonen, tuletko? Tuletko? Palkittoon jako. Ja vahvasti avaa 7 Benjamin Lee, joka on tänä vuonna juossut jo piiriennätyksiäkin 800 metrillä, mutta vielä kovempaa tulee Miki Laakso. Ja Miki Laakso nopein Benjamin Lee 2, Rasmus Martin 3, 22.50. Ulkorajan Abdinain Moaliin aloittaa erittäin vahvasti. Lennätys 24.04. Antti Pihlavisto nousee Moaliin. Pihlavisto kolmantena Josef